Hyvät eurovaaleihin erinomaisella listalla valmistautuvat ystävät. Kära Åbo. Suomessa ei käydä nyt ensimmäistä kertaa reipashenkistä maahanmuuttopoliittista keskustelua. Lainaus eduskunnan täysistuntopöytäkirjasta vuodelta 1998. Kun johonkin Helsingin lähialueen sosiaalivirastoon menee joku tällainen tumma ihminen, tai oli mikä hyvänsä, tumma tai vaalea, ja sanoo, että minun pitää saada 6 000 nahkatakki ja vähän paremmat pieksut, niin vaikka se ei kuulu oikein asiaan, minä tiedän, että annetaan. Johtaja tulee ja antaa, antakaa pois, koska muuten huudetaan, että te olette rasisteja. Näin Sulo Aittoniemi, perussuomalaisten edeltäjän SMP:n kansanedustaja. Maahanmuuttopolitiikka yhdistää perussuomalaisia ja vihreitä. Kumpikin puolue haluaa keskustella aiheesta. Me vihreät olemme julkaisseet varsin kattavat ohjelmat turvapaikkapolitiikasta, työperusteisesta maahanmuutosta ja kotouttamispolitiikasta. Yhteenveto näistä linjauksista on vihreiden nettisivuilla julkaistu tänään. Nämä linjaukset eivät tosin ehkä käyneet keskustelusta silloin, kun voimakasta vastakkainasettelua ei oltu rakennettu. Myös muiden puolueiden, perussuomalaiset mukaan lukien, olisi syytä selvittää omat maahanmuuttopoliittiset linjauksensa. Mitkä ovat Timo Soinin kotouttamispolitiikan ehdotukset? Olisi kohtuullista kuulla perussuomalaisilta edes joskus joku konkreettinen esitys. Maassa maan tavalla ei anna vielä kovinkaan selkeitä ohjeita vaikkapa valtuuskunnan puheenjohtajalle Katri Saarundille, jonka biologian tunnilla yli 1/2 oppilaista on maahanmuuttajataustaisia. Olen itsekin istunut sillä biologian tunnilla, ja se opetti ainakin sen, että 8. luokan biologian tunti on hyvin väsyttävä, oli sitten 14-15-vuotias tai 34-35-vuotias. Ihmiset liikkuvat rajojen yli, he etsivät parempaa elämää tai turvaa itselleen. Tässä ei ole mitään uutta, ja suomalaiset tietävät tämän hyvin. 300 000 ensimmäisen polven ja 500 000 toisen polven suomalaista siirtolaista elää maailmalla. Suomalaisilla on ollut omat hankaluutensa sopeutua esimerkiksi Ruotsiin. Juha Vainion laulussa Sussenin sissit suomalaisten sopeutumisesta ruotsalaiseen yhteiskuntaan kirjoitetaan näin. Sissit jos vain jostain kuulla saa ja heittää jaan, silloin sillan alta kajahtaa turpiin vaan, tänne paukut anna hei, svenskit juhli ei. Suomalaisen kulttuurin erottamattomia ominaispiirteitä. Osa turvaa ja parempaa elämää etsivistä tulee Suomeen. Vihreä maahanmuuttopolitiikka nojaa ratkaisukeskeisyyteen ja maltillisuuteen. Kun maltamuutto ravisteli 1900-luvun Suomea, se aiheutti erilaisia ongelmia. Ja näitä ongelmia ratkottiin muilla keinoin kuin estämällä ihmisten muutto. Nyt käsillä olevassa tilanteessa vihreät lähtevät siitä, että on tärkeää etsiä ratkaisuja maahanmuuton haasteisiin. Yhteiskunta voi joko tukea maahanmuuttajien kotoutumista tai tehdä sen vaikeaksi. Uskon, että sellainen Suomi, jonka elämään pääsee kiinni myös somalialaisella tai venäläisellä taustalla, on sellainen Suomi, joka pystyy pitämään huolta myös omistaan. Euroopan maiden koulutusjärjestelmien vertailu osoittaa, että politiikalla vaikutetaan kotoutumiseen. Turkkilaisten maahanmuuttajien lapsista korkeakoulutuksessa on Saksassa 7%, Sveitsissä 10%, Itävallassa 11%, mutta Hollannissa 27%, Ruotsissa 50% ja Ranskassa 53%. Avoin ja yhtenäinen koulujärjestelmä tukee myös maahanmuuttajien koulutusta. Maahanmuuttajataustaisista oppilaista voidaan yleisesti todeta, että maahanmuuttajaväestön määrällä ei ole vaikutusta suoriutumiseen. Paljon maahanmuuttajia ei tarkoita, että maahanmuuttajat menestyvät huonosti.
Oppimismotivaatio on yleensä kantaväestöä parempi. Toinen sukupolvi tyypillisesti suoriutuu opinnoistaan ensimmäistä paremmin. Ja tuki kielenopetukselle kaventaa suorituseroa suhteessa kantaväestöön. Suomessa maahanmuuttajaoppilaat suoriutuvat PISA-tutkimuksissa paremmin kuin OECD-maissa keskimäärin. Koulujärjestelmämme pystyy kotouttamaan maahanmuuttajia, koska se on kaiken kaikkiaan hyvä koulujärjestelmä. Mutta me voimme onnistua vielä nykyistä paremmin. Kotimaisten kielten opetusta on tuettava. Tarvitaan päteviä suomi ja ruotsi toisena kielenä opettajia ja hyviä oppimateriaaleja. Tarvitaan myös perustutkimusta tämän pohjaksi. Suomi vieraana kielenä opetus ei ole vielä historialtaan kovin vahva. Jokaisen Suomeen muuttavan on saatava kielikoulutusta mahdollisimman nopeasti. Kielen oppiminen on oikeus, mutta myös velvollisuus. Maahanmuuttokriitikot puhuvat paljon ihmisistä, jotka eivät haluakaan sopeutua. Taitaa kuitenkin olla paljon enemmän ihmisiä, jotka eivät tällä hetkellä pääse kielen opetukseen. Toisaalta kielen oppimiseen voidaan myös velvoittaa.